Joo, tässä taas. No, Kiinan kommunistinen puolue käyttää hyödykseen tätä tilaisuutta, kun Amerikan sisäpolitiikka on sekaisin ja korona ja talous on sekaisin muualla maailmassa. Niin tässä on hyvä hetki tuhota Hongkongin autonomiaa entistä enemmän sinänsä. Tässä kirjeenvaihteet jo sanoo, että autonomia on jo mennyttä, ainakin mielipide vapaudella mitattu. Eli tässähän Hongkongin lainsäädäntöneuvosto on lähes koko oppositio erossa tässä protestina Kiinalle, että Hongkongin erityisasema on mennyt. No, suomalaiset tietää, miten siinä kävi sitten, koska meidän erityisasema murennettiin lopulta, ja no, siitähän tuli sotku. Mutta tosin se edellytti ensimmäisen maailmansodan, että tsaari-Venäjä ja sitä seurannut Venäjän hallinto oli heikko, että eri maat pystyivät itsenäistymään. No, sehän myöhemmin halusi Neuvostoliitto aikana ne takaisin sitten. Mutta tässä on aika hieno laki tehty. Kiinan kansankongressin pysyvä komitea sääti lain, että lainedustajaksi Hongkongin lainsäädäntöneuvostoon kelputetaan vain lojaaleja ja isänmaallisia ihmisiä. Joo, ja siellä istuu niin kuin vaaleilla valittuja kansanedustajia, ainakin piti. Ja uuden lain mukaan oikeus erottaa epälojaaliksi katsomansa edustajat. Hmm. Ja sitten se erotti nämä 4 oppositiokuuluvaa kansanedustajaa ja sitten erosi vähän ne muut sinänsä. Eli näistä haluttiin eroa jo aiemmin sinänsä. Tämä on aika hieno sinänsä. Tämä on aika hieno. Kansan valitsemat edustajat erotetaan. Joo. Että tämä on aika hienoa sinänsä. Ja tässä on, päätöstä ei voi riitauttaa, eikä tuomioistuin voi ottaa ne vaikuttaa käskyyn sinänsä. Eli tässä vaiheessa, että paskat autonomiasopimuksesta, jonka piti olla voimassa 2047 vuoteen asti. Eli kommunistinen puolue ei pitänyt lupausta. Mikä yllätys. Joo. Eli tässä vaiheessa niin kuin kaikki liberaalit oikeudet ja sopimukset, kaikki muut heitetään vesilintua. Koska se on päättänyt, että näin tehdään. Joo. Ja tässä on tämä lakiteksti, joka on tehty, on niin väliä, että arvostelijan on vaikea tietää, että missä vaiheessa tulee mielipideilmaisuus tulee rikoksi. No, tämä on normaali totalitaariselle hallinnoille ja muille sellaisen. Tehdään lakitekstistä niin helvetin epäselvä, että voidaan soveltaa sitä ihan miten lystää. Joo. Eli tämähän on aikamoista sinänsä, mitä nyt tehdään. Samoin koulujen oppikirja laitetaan sensuroida heijastamaan paremmin kommunistista linjaa sinänsä. Ja pidätetyt ei ole demokratia-aktivisteja, vaan jotain muuta sitten. No, kansan pettureita varmaan, niinhän se niin kuin aikaisemmin puhuu. Ja tässähän on ihmisiä yrittänyt paeta sieltä, mutta tietääkseni Taiwaniin yritettiin, mutta ne saatiin kiinni. Ja no, ne on nyt jossain Manner-Kiinassa sitten, että kuka tietää. Ja tässähän on kai, että elinikäisiä vankeusrangaistuksia. Joo. Eikö olekin mukavaa? Tämä on osoitus siitä, mitä helvettiä tulee tapahtumaan. Ja Kiinaa ei nähtävästi vaikea pysty estämään. Niin kuin sanoin, Yhdysvallat on sisäpoliittisesti nyt sotkussa, ennen kuin tiedetään, kuka siellä on presidenttinä. Joo. Ja Euroopan unioni, joo. Ihan niin kuin Euroopan unioni oikeasti tekisi jotain. Tai pystyisi edes tekemään. No, kiinalainen raha on niin, koukuttaa niin helvetisti, niin sitä on pakko saada sitä tässä. Vaikka kun ollaan tehty itsestä riippuvaisen sitä Kiinan tuotteista ja rahamarkkinoista. Vähän niin kuin venäläisestä öljystä tai no, ja kaasusta tai Lähi-idän öljystä ja kaasusta, niin sitten ei voi kritisoida niitä, joita saadaan sitä, jota tarvitaan. Koska silloin talous meni sotkuun ja sitten äänestäjät äänestää sen pois. No, toisaalta, mikä takia me syytetään? Äänestäjät itsekään ei tiedä tätä, sinnehän valitsee ne poliitikot sinne. Joo, eli tässä on aika hieno tilanne. Hongkongissa vapaus on katoamassa. Toivo on siinä, että tämä Hongkong olisi se myrkkypilleri, jonka Kiinan kommunistisen puolueen nielasee. Ja se voi aiheuttaa sen, että Kiinassa muuallakin ihmiset rupeaa katsoa, että niin, mitäs tämä on. Onko se nyt kommunistiseen puolueeseen kuuluu vain 10% kiinalaisista? Eli tämä 10% kansasta hallitsee koko kansaa. Eihän tämä näin pitäisi mennä. Mutta koetapa sanoa sitten Kiinan kommunistiselle puolueelle tämä asia. Ja katsotaan nyt, miten siinä nyt käy. Toivoisin, että EU nyt oikeasti laittaisi jotain vakavempaa. Ja Yhdysvallat ehkä sinänsä, kuka nyt siellä tulee presidentiksi. Että pitäisiköhän kauppasaartoa tai pakotteita harkita ihan oikeasti. Mutta koetapa saada niitä läpi.
Tässä kaikki. Jatkoja.